Tekoäly muuttaa kaiken firmassa. Tässä esimerkki. On toimittajan prosessi ja on asiakkaan prosessi, jotka kohtaavat kontaktipisteissä. Tekoäly muuttaa markkinoinnin, myynnin, tuotannon ja toimitukset, asiakaspalvelun, arvioinnin ja tietenkin myös strategiatyön ja johtamisen. Ja työtoiminnoissa muuttuu myös, eikä siinä vielä kaikki. Tekoäly paljastaa myös uusia asiakastarpeita. Näin asiakaskohtaamiset voidaan päivittää paremmiksi. Miksi muuttaa mitään? Koska tekoälyllä tullaan kilpailukykyisemmäksi ja tuloksellisemmaksi. Kilpailijat punovat jo omia juoniaan. Nyt on aika herättää organisaatio hienoon hommaan. Kunkin on aloitettava myös itse.